Tervetuloa taas mukaan Israelin vuoret-sarjan rukousmatkalle. Tässä ohjelmasarjassa rukoilemme Samarian riemuvuoteen ja Israelin pohjoisten heimojen eli Efraimin paluuseen liittyviä asioita. Ole sinä Jeesus tänäänkin meidän matkanjohtajamme. Tällä kertaa aloitamme riemuvuoteen liittyen profetaalisen matkan pohjoisesta maasta takaisin Israelin vuorille. Valmistelimme sitä jo viime rukousmatkalla ja tällä ja seuraavilla matkoilla ajamme sitten Euroopan läpi Kreikkaan. Kreikasta automatkaa sitten laivalla Israeliin. Jos Herra suo, ajamme sen sitten vielä yhdessä perille Israelin vuorille. Matkan aikana julistamme Raamatun lupauksia Israelin pohjoisten heimojen paluusta. Tämä matka on myös profetaalinen samaistuminen siihen, mitä maahansa palaavat Israelin pohjoiset heimot elävät läpi. Osana sitä me Jyrkin kanssa luovumme kodistamme Suomessa ja otamme mukaan sen, mitä saamme kulkemaan mukana. Myös pohjoisten heimojen paluu Israeliin tulee tarkoittamaan sitä, että ne jättävät kotiinsa ja ottavat mukaansa, mitä voivat. Suurin osa meidän kodin tavaroista meni ystäville, sukulaisille, kierrätykseen ja aika paljon myös ihan roskiin. Kiitos Herralle. Hän järjesti meille uutta vaihetta varten uuden auton ja sen me lastasimme täyteen. Tällä kertaa lähdemme liikkeelle Helsingistä. Menemme ensin laivalla Tallinnaan ja ajamme sitten Via Baltikaa pitkin Viron, Latvian ja Liettuan läpi Puolan rajalle asti. Jutellaan matkalla tarkemmin, mistä tässä matkassa oikein on kysymys. Israelin pohjoisten heimojen paluun aika lähestyy, ja Jumala on nyt kutsunut meidät kaikki yhdessä tekemään esikuvallisen matkan pohjoisesta maasta Israelin vuorille. Kun kuljemme yhdessä tämän matkan, voimme sitten myös paremmin samaistua kotiin palaamassa olevien pohjoisten heimojen matkaan ja rukoilla sen puolesta. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Kiersimme Helsingin keskustan illansuun ruuhkan ja lähestymme nyt länsisatamaa täältä länsiväylän kautta. Mitä Raamattu sitten oikein Jyrki kertoo tästä Israelin kansan paluusta Jumalan sille lupaamaan maahan? Ensinnäkin on hyvä erottaa, että Raamattu puhuu monesta eri Israelin kansan paluusta. Näistä osa koskee vain Juudan heimoa eli juutalaisia ja osa kaikkia 12 heimoa. Näitä kaikkien 12 heimon paluumuuttoja on Raamatussa kerrottu 2. Niistä ensimmäinen oli Israelin kansan paluu Egyptistä. Noin 2 miljoonaa ihmistä lähti silloin kerralla liikkeelle, ja myös lähtöön liittyvät ihmeet olivat valtavia. Ensin olivat kaikki vitsaukset, mitkä valmistivat lähtöä, ja sitten vielä meri halkesi heidän edestään kahtia. Tämä ensimmäinen eksodus tapahtui jo 3500 vuotta sitten, ja sitä Raamatussa muistellaan monesti myös jälkikäteen. Toinen kaikkien 12 heimon paluu tapahtuu Raamatun mukaan Messian paluun aikoihin, jolloin kaikki Israelin 12 heimoa palaavat lopullisesti siihen maahan, jonka Jumala lupasi heidän isilleen. Tässä paluussa Juudan heimo eli juutalaiset ovat kulkeneet edellä, ja viimeisen reilun 100 vuoden aikana jo 1 miljoonia juutalaisia on palannut takaisin Israelin maahan. Israelin pohjoisten heimojen osalta tämä lopullinen paluu on siis vielä tulossa. Ja Raamattu kertoo, että tämä paluu tulee olemaan vielä ihmeellisempi kuin oli kansan paluu Egyptistä. Jeremian kirjassa Jumala vertaa näitä 2 paluuta näin. Katso, päivät tulevat, jolloin ei enää sanota, niin totta kuin Herra elää, Hän, joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta, vaan sanotaan, niin totta kuin Herra elää, Hän, joka johdatti israelilaiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin Hän oli heidät karkottanut.
Jumala on nyt valmistelemassa tätä toista kaikkien heimojen maahanpaluuta, jonka rinnalla siis jopa paluu Egyptistä kalpenee. Kerrotko, Mia, missä nyt olemme? No nyt sitten olemme jo satamassa ja pian pääsemme laivaan. Nyt olemme sitten jo täällä laivalla, joka juuri irtosi Helsingin rannasta. Kertoisitko, Jyrki, miksi lähtö paluumatkalle juuri pohjoisesta maasta on niin erityinen? Israelin pohjoiset heimot ovat hajonneet moneen suuntaan, ja Jumala lupaa koota kansansa takaisin kaikista maista. Tuo äsken matkalla lukemamme Jeremian kirjan kohta on kuitenkin yksi niistä, jossa paluuseen liittyen mainitaan aivan tietty ilmansuunta, ja se on juuri pohjoinen. Julistetaan nyt yhdessä Raamatun lupauksia, jotka liittyvät tähän lähtöön pohjoisesta maasta. Niinä päivinä Juudan heimo liittyy Israelin heimoon, ja ne tulevat yhdessä pohjoisesta maasta siihen maahan, jonka minä annoin teidän isillenne perinnöksi. Katso, minä tuon heidät pohjoisesta maasta. Kokoan heidät maan perimmäisiltä ääriltä. Heidän joukossaan on sokeita ja rampoja, raskaana olevia ja synnyttäjiä. Suurena joukkona he palaavat tänne. Yövyimme laivalla ja lähdemme nyt ajamaan Tallinnasta Viron halki kohti Israelia. Kun nyt olemme tyhjentäneet ja jättäneet taaksemme kodin Suomessa, millaisia ajatuksia se on, Jyrki, sinussa herättänyt? Meillä oli noin viikko aikaa tyhjentää kotimme Suomessa. Luulin sen riittävän hyvin, mutta aika osoittautui kovin lyhyeksi, sillä vanhaa tavaraa oli paljon enemmän kuin muistimme. Käytännössä se tarkoitti aivan valtavaa kiirettä. Kaikki, mitä kotiin oli koskaan kertynyt, piti käydä nopeasti läpi ja päättää saman tien, mitä yritetään ottaa mukaan, mitä saadaan annettua eteenpäin ja mitä menee roskiin. Siinä kiireessä tuli paljon unohduksia ja lähtö oli lopulta niin vauhdikas, että unohdin lopulta ottaa mukaan osan vaatteistanikin. Toisaalta Jumala oli laatinut kaikki matkaan ja sen valmisteluihin liittyvät aikataulut niin päivän tarkkuudella, että uskon hänen tehneen myös asunnon tyhjentämisen aikataulun sellaiseksi aivan tarkoituksella. Mia, missä me nyt olemme? Olemme täällä keskellä Viroa, joka näyttää olevan tosi tasainen maa. Jumala on puhunut, että tämä matka on profetaalinen. Mitä se tähän liikkeelle lähtöön liittyen on, Jyrki, tarkoittanut? Ymmärrän sen tarkoittavan, että tämä liikkeelle lähtö myös kertoo jotain siitä, millainen Israelin pohjoisten heimojen liikkeelle lähtö tulee olemaan. Aivan samanlaisesta kiireestä Raamattu kertoo myös ensimmäisen eksoduksen yhteydessä, kun israelaiset söivät pääsiäislammasta. Syödessänne karitsaa, teillä tulee olla kupeet vyötettyinä, kengät jalassanne ja sauva kädessänne. Teidän on syötävä se kiireesti. Myös ensimmäisen eksoduksen liikkeelle lähtö tapahtui niin äkkiä, ettei edes leipätaikina ehtinyt nousta. Sama luku jatkaa vähän myöhemmin. He leipoivat happamattomia leipiä Egyptistä tuomastaan taikinasta. Se ei näet ollut kerinnyt hapantua, kun heidät karkotettiin Egyptistä. He eivät voineet viivytellä, ja he eivät olleet ehtineet tehdä itselleen evästä. Tuntuu siltä, että Jumala halusi meidän elävän läpi sellaisen lähdön ja saavan kokemuksen, miltä sellainen lähtö tuntuu. Ja siinä suhteessa kokemus oli hyvin raju. Kertoisitko, Mia, missä nyt olemme, ja kertoisitko jotakin myös tästä uudesta autosta? Olemme nyt jo Viron eteläosassa Pärnussa, jossa oli kuulemma viikko sitten 0,5 metriä lunta. Onneksi Herra varjeli meidät siltä ja saamme ajaa kuivaa tietä.
Mielellään kerron tästä uudesta autostamme. Ihan ensiksi haluaisin toivottaa teidät tervetulleeksi tämän uuden auton kyytiin. Tämä on neliveto maasturi, josta olemme Israelin vuorilla jo pidempään haaveilleet. Vanha automme on vuoriston huonoilla teillä jo hajonnut pari kertaa, ja autoa säästääksemme olemme suosiolla kävelleet loppumatkan moneen rukouspaikkaan. Raamattu kertoo, että kun israelilaiset lähtivät Egyptistä, Jumala myös varusti heidät uutta vaihetta varten, ja niin hän näyttää tehneen nyt meidänkin kohdallamme. Nyt muuten tulemmekin jo Viron ja Latvian rajalle. Millaisia ajatuksia tämä uusi auto on, Jyrki, sinussa herättänyt? Jumala on puhunut, että tämä matka aloittaa meillä Israelin pohjoisten heimojen paluun valmistelussa uuden vaiheen. Ja että tämä uusi auto on myös kuva siitä. Se pystyy kantamaan enemmän ja pääsee eteenpäin olosuhteissa, joissa ei ole aikaisemmin päästy. Nyt tämä Via Baltica tulee aivan Itämeren rantaan. Viime kerralla näimme, että kaukaisilla rannikoilla on ihan oma paikkansa tässä Jumalan suunnitelmassa. Nyt meillä on tilaisuus pysähtyä hetkeksi tähän rantaan. Jätetään auto tähän ja mennään hetkeksi tuonne biitsille rukoilemaan. Tällä kohtaa onkin pitkä hiekkaranta, jos kohta sää on kaukana uimakeleistä. Vielä Suomen puolella lukemamme Jeremian kirjan lupaus puhui ajasta, jolloin ei enää muistella Egyptistä lähtöä, vaan tätä lopullista kansanpaluuta. Juutalaiset kuitenkin yhä edelleen viettävät seederateriaa, jossa muistellaan tätä kansanpaluuta Egyptistä. Jeremian kirjan lupaus ei siis selvästikään ole vielä toteutunut. Onko, Jyrki, Raamatussa sitten muualla tällaista ajatusta siitä, että Egyptistä lähtöä ihmeellisempi kansanpaluu on vielä tulossa? On kyllä. Jumala puhuu siitä myös profeetta Jesajan kautta. Ensin hänkin muistelee sitä ihmettä, jonka teki halkaistessaan meren kahtia kansan palatessa Egyptistä. Näin sanoo Herra, joka teki tien mereen ja polun valtaviin vesiin, joka pani liikkeelle vaunut ja hevoset, sotaväen ja väkevät urhot. He makaavat, eivätkä enää nouse, he vaipuivat tyhjiin, sammuivat kuin tuli lampun sydämestä. Sitten aivan suoraan Jumala kuitenkin jatkaa. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Minä teen tien autiomaahan, virrat aavikolle. Toisenlainen paluu on siis tulossa, jossa Jumala tekee toisenlaiset ihmeet. Jumala kuitenkin kehottaa ihmisiä katsomaan, mitä hän on tekemässä, ettei uuden alku mene heiltä ohi. Mutta miksi Jumala tuo kansansa vielä uudestaan takaisin kaiken sen jälkeen, mitä se on tehnyt? Se on hyvä kysymys. Kyllähän Jumala tiesi, miten Israel tulee käyttäytymään häntä kohtaan jo ennen kuin hän edes vapautti sen Egyptistä. Mutta tässä lopullisessa Israelin kansan paluussa maahansa on kysymys ennen kaikkea Jumalan suunnitelman toteutumisesta. Israelin pohjoisten heimojen paluu on tärkeää, sillä Israelin paluu takaisin Jumalan heille lupaamaan maahan ja Jeesuksen hallinnan alle on pienoismalli siitä, että kaikki kansat tulevat vielä takaisin Jumalan luo ja Jeesuksen kuninkuuden alle. Ne ovat oikeastaan saman asian kaksi eri tasoa, ja molemmat saavat täyttymyksensä Jeesuksen paluun yhteydessä. Menossa on siis monella tasolla tapahtuva paluu takaisin luvattuun maahan ja isän luo. Pohjoisten heimojen paluussa on tärkeää myös se, että se ei perustu yhtään siihen, mitä ihmiset ovat tehneet, vaan Jumala tuo ne takaisin oman itsensä tähden. Jumala puhui sitä Hesekielin kautta näin.
Minä en tee tätä teidän tähtenne, sanoo Herra, Herra. Tietäkää se. Hävetkää. Tuntekaa häpeää vaelluksenne tähden, te Israelin heimo. Jumala on se, joka tuo kansansa takaisin siihen maahan, jonka on heille tarkoittanut ja luvannut, sillä hän on ehdottoman uskollinen ja toteuttaa lupauksensa. Julistetaan nyt Raamatun lupauksia siitä, että Jumala itsensä tähden palauttaa kansansa takaisin omaan maahansa. Sitä, minkä teen, minä en tee teidän tähtenne, Israelin heimo, vaan pyhän nimeni tähden, jonka te olette häväisseet kansojen seassa, minne olettekin tulleet. Minä pyhitän suuren nimeni, jota on häväisty kansojen keskuudessa. Te olette sen häväisseet heidän keskuudessaan. Kun minä osoitan teissä pyhyyteni kansojen nähden, ne tulevat tietämään, että minä olen Herra, sanoo Herra, Herra. Minä tuon teidät omaan maahanne. Minä osoitan heissä pyhyyteni monien kansojen nähden, kun minä tuon heidät takaisin kansojen seasta ja kokoan heidät heidän vihamiestensä maista. He tulevat tietämään, että minä olen Herra, heidän Jumalansa, kun minä kokoan heidät omaan maahansa pakkosiirtolaisuudesta, johon olin karkottanut heidät kansojen luo, enkä jätä sinne ainoatakaan heistä. Jatketaan nyt matkaamme kohti Israelia. Tuo tienviitta Moskovaan tuntuu aika villiltä. Kertoisitko Mia vielä, miltä itse lähteminen sinusta tuntui? Minusta ehkä henkisesti suurin savotta oli käydä läpi oman elämän historia ja paperit. Kun yhtenä yönä istuimme siellä paperikasojemme keskellä, Jyrki kuvasi sen hyvin, että olo on kuin selvittäisi jotakin kuolinpesää. Me olimme kuitenkin elossa ja hyvä kysymys oli, mitä omasta historiasta kannattaa yhä kuljettaa mukana. Kotia purettaessa minulla oli päällimmäisenä kiitollisuus siitä, että meillä oli viikko aikaa. Sellainen olo minullekin tuli, että kun pohjoiset heimot lähtevät liikkeelle, moni lähtee liikkeelle paljon nopeammin. Jyrki, millaisia ajatuksia Raamatussa on sitten liittyen paluumuuttoon? Paluumatka karkotuksesta takaisin kotiin on Raamatun keskeisimpiä teemoja. Oikeastaan koko Raamattu on kertomus siitä, miten ihminen joutui synnin tähden karkotetuksi Jumalan luota ja miten Messias Jeesus tuo hänet takaisin kotiin Isän luo. Joutuminen pois sieltä, minne kuuluisi, ja paluu takaisin on teema, joka toistuu läpi Raamatun lukemattomia kertoja ja useilla eri tasoilla. Israelin kansan historiassa se näkyy erityisen selvästi. Jo ensimmäisessä eksoduksessa paluumatkalle lähdettiin Karitsanveren kautta. Ja yhä edelleen vain Jeesuksen uhriveren tuoman sovituksen kautta on ihmisillä pääsy takaisin kotiin Isän luo. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Olemme nyt Riikan ohitustiellä ja se kulkee tässä kohtaa Väinäjoen vesivoimalapadon päällä. Miten Israelin kansa on sitten niin pitkään ollut paikoissa, jonne se ei oikeasti kuulu? Jotkut paikat ja asiat voivat jopa olla sinänsä oikeita, mutta ne ovat silti tilapäisiä. Esimerkiksi Egypti oli Israelille paikka, johon Jumala itse oli sen tuonut, mutta se ei ollut Jumalan lopullinen päämäärä kansalleen. Jumala myös puhui Egyptistä lähdön yhteydessä asioita, jotka lopullisesti toteutuvat vasta tämän toisen paluun yhteydessä. Jumala puhui Mooseksen kautta israelilaisille näin. Minä vien teidät siihen maahan,
jonka olen kättä kohottaen vannonut antavani Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Minä annan sen perinnöksi teille. Minä olen Herra. Koko Israel peri lopullisesti Jumalan heille lupaaman maan vasta siinä yhteydessä, kun Messias Jeesus palaa hallitsemaan maata. Mutta kaikkien heimojen maahanpaluun prosessi on jo menossa, ja Jumalan lupaukset täyttyvät pala kerrallaan. Missä kylässä me Mia nyt olemme? Tämä on Bauskan kylä, jossa 1800-luvulla asui yli 2000 hengen juutalaisyhteisö. Ajatus paluumuutosta Israeliin eli täällä vahvana, ja 1920-luvulla suurin osa juutalaisista lähti täältä. Esimerkiksi brittihallinnon alaisen Palestiinan ensimmäinen päärabbi Abraham Isaac Cook oli kotoisin juuri tästä kylästä. Miksi Jumala sitten haluaa tuoda takaisin myös Israelin pohjoiset heimot eli Efraimin? Se kertoo jotain hyvin syvää Jumalan sydämen laadusta. Hosean kirjassa Jumala puhuu näin. Kuinka voisin hylätä sinut, Efraim, jättää sinut alttiiksi, Israel? Kuinka hylkäisin sinut niin kuin Adman, tekisin sinulle niin kuin Seboimille? Minun sydämeni heltyy, minun säälini herää. En laske valloilleen vihani hehkua, en enää hävitä Efraimia, sillä minä olen Jumala enkä ihminen. Minä olen pyhä sinun keskelläsi. En tule vihan vimmassa. Hän ei koskaan hylkää, vaan yhä odottaa ja kaipaa luotaan pois joutunutta lastaan takaisin. Se on myös meidän ainoa turvamme kaiken sen jälkeen, kuinka uskottomia me olemme olleet Jumalalle. Missä me Mia nyt olemme? Ylitimme tässä juuri Latvian ja Liettuan välisen rajan, ja olemme nyt siis Liettuassa. Mitä tämä paluumuutto, Jyrki, tarkoittaa sitten ihan henkilökohtaisella tasolla? Israelin kansan kohdallakaan kysymyksessä ei ole vain muutto paikasta A paikkaan B, vaan kyseessä on myös matka takaisin isän luo. Henkilökohtaisella tasolla se merkitsee vapautumista omasta varasta Jumalan varaan. Se tarkoittaa vapautumista omavoimaisesta elämän varmistelusta ja siirtymistä sen sijaan elämään Jumalan yllättävissä ja ihmeellisissä suunnitelmissa hänen kuningaskuntansa todellisuudessa. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Alamme lähestyä Puolan rajaa. Tähän tiehen liittyi Kaunaksen luona idästä päin toinen tie, ja sen jälkeen se täyttyi rekoista niin, että tuntuu kuin olisimme junassa. Eipä osattu ajatella etukäteen, että tämä tie olisi näin vilkkaasti liikennöity. Pysähdytään nyt vielä tähän huoltoasemalle rukoilemaan. Jyrki, voitko vielä kertoa, mikä on suurin ero Egyptistä paluun ja tämän lopullisen kansanpaluun välillä? Erilaiseksi sen tekee se, että tämän lopullisen kansanpaluun suhteen Jumala ei enää jätä mitään ihmisen varaan. Kun kansa palasi Egyptistä, välimiehenä oli Mooses. Silloin vakoojat toivat epäuskon raportin ja kansa vietti erämaassa 40 vuotta. Mooses itse alkoi omassa voimassaan hakata kalliota, eikä koskaan päässyt perille asti. Vasta Joosua, Jeesuksen esikuva, toi kansan perille. Tässä toisessa kaikkien heimojen paluussa välimiehenä on sitten Messias Jeesus, joka lopulta itse kokoaa kansansa. Julistetaan vielä yhdessä Raamatun lupauksia siitä. Katso, minä kokoan heidät jälleen kaikista maista, joihin minä heidät karkotin vihassani, kiivaudessani ja suuressa suuttumuksessani.
minä annan heidän palata tähän paikkaan ja he saavat asua turvassa. Näin sanoo Herra, Herra. Katso, minä itse etsin lampaani ja pidän niistä huolta. Niin kuin paimen pitää huolta laumastaan, kun lampaat ovat hajaantuneet hänen luotaan, niin minäkin pidän huolen lampaistani ja pelastan ne kaikkialta, minne ne ovat hajaantuneet pilvisenä ja pimeänä päivänä. Minä haen ne kansojen seasta, kokoan ne muista maista ja tuon ne omaan maahansa. Minä kokoan laumani jäännöksen kaikista maista, joihin olen lampaani karkottanut. Minä tuon ne takaisin laitumelleen ja niistä tulee hedelmällisiä ja ne lisääntyvät. Minä herätän heille paimenia, jotka kaitsevat heitä. He eivät enää pelkää, eivätkä ole kauhuissaan, eikä yhtäkään heistä tule puuttumaan, sanoo Herra. Kiitos Jeesus, että varjelit matkamme tänään. Kiitos siitä, että olemme tänään saaneet kulkea läpi tämän reitin. Jeesuksen nimessä, amen. Seuraavalla kerralla jatkamme tätä riemuvuosimatkaa Puolan puolella. Valmistellaan jo rukouksin tätä seuraavaa matkaa. Näihin rukousmatkoihin voit osallistua myös tukemalla niitä taloudellisesti. Tuen voit antaa helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit antaa lahjoituksesi myös suoraan pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.